Koe aivan uusi keveys, hengittävyys ja liikkumisen vapaus. Uusi Yacht Premium Lady vastaa luonnossa liikkuvan vaatimuksiin parhaalla mahdollisella tavalla. Puvun Airtex 2 kalvo tarjoaa ylivoimaisen vedenpitävyyden ja uloshengittävyyden. Kalvo on laminoitu suoraan pintakankaaseen, minkä ansiosta puku ei vety sateessa ja on merkittävästi kevyempi. Yacht-malliston uusi Premium Lady-asu yhdistää metsästyspuvun huippuluokan tekniset ominaisuudet vartavasten naisille suunniteltuun hyvin istuvaan mitoitukseen. Tyylikäs ja toimiva asu sopii kaiken tyyppiseen luontoliikuntaan. Puvun uusi leikkaus istuu erittäin hyvin päälle. Premium Ladyn yksityiskohdat on suunniteltu liikkuvuutta ja toiminnallisuutta varten. Valmistuksessa on käytetty vain laadukkaita materiaaleja, jotka on testattu vaativissa metsästyskäytössä. Yacht Premium Lady on suunniteltu suomalaisiin olosuhteisiin. Monipuoliset säätömahdollisuudet auttavat pitämään olon mahdollisimman sopivana säätiloista ja tilanteista riippumatta. Premium Lady soveltuu erinomaisesti nopeaan liikkuvaan jahtiin. Sentec-käsittely minimoi eläinten metsästäjästä saaman vainun ja lisää selvästi metsästäjän huomaamattomuutta. Puvussa on peräti 16 tilavaa taskua, joiden käytettävyys nopeassa liikkeessä on suunniteltu huolella. Puvussa on vedenpitävät taskut muun muassa radiopuhelimelle, kännykälle ja GPS:lle. Takin listan alla olevissa taskuissa on läpiviennit puhelimen johdoille. Puvussa on vedenpitävä sädeltävä kalvohuppu ja erillinen hirvikärpäshuppu. Myös kainaloiden ja lantioiden tuuletusaukoissa on verkkosuojat. Puvun saumat eivät hierrä eivätkä hankaa liikuttaessa. Kuten erätukussa on tapana, Yacht Premium Lady-puvun tilaajat saavat kaupan päälle runsaan etupaketin. Tutustu huolella puvun laadukkaisiin yksityiskohtiin, mahtavaan etupakettiin ja tilaa Yacht Premium Lady nyt omaksesi sivun alaosan tilauskaavakkeella.